astrologia, m.krieg, astron, tähti ja logos, oppi, ei pidä sekoittaa astronomiaan eli tähtitieteeseen, eli tähdistä ennustaminen on uskomus, jonka mukaan taivaankappaleiden suhteellisista asemista ja välisistä kulmista voidaan päätellä maan tapahtumien yksityiskohtia, kuten ihmissuhteita ja ihmisten kohtaloita sekä tulkita luonteita. Nykyaikaisen tieteellisen käsityksen mukaan astrologia on näennäistiedettä. Astrologia on kehittynyt muinaisten sumerien harjoittamasta tähtien palvonnasta. Tämä uskonto oli animismia, jossa luonnolle ja sen ilmiöille annettiin henkisiä ominaisuuksia. Taivaankappaleiden ajateltiin olevan jumalia, jotka saavat aikaan maanpäälliset tapahtumat. Oppi perustui maakeskiseen todellisuuskäsitykseen. Nykyinen lehdissä ja kirjoina julkaistu aurinkomerkkiastrologia eli horoskoopit kuuluvat viihdeteollisuuden piiriin. Se poikkeaa täysin astrologian vanhoista opeista. Oppi astrologian keskeisimpiin oppeihin kuuluu eläinradan jako 12 yhtä suureen merkkiin. Eläinrata on se alue tähtitaivaalla, jossa aurinko ja myös planeetat eri vuodenaikoina näkyvät. Merkit ovat 30 asteen sektoreita eläinradalla, ja aurinko on vuosittain noin kuukauden kussakin niitä. Planeetat sen sijaan ovat samanakin vuodenaikana eri vuosina eri merkeissä. Merkit ovat saaneet nimensä tähdistöjen mukaan, joita ne alkujaan suunnilleen vastasivat. Astrologinen tarkastelutapa aloittaa vuoden kevätpäivän tasauksesta, joka on yleensä 21. maaliskuuta. Eläinradan merkit ovat kevättasauspisteestä lukien. Päivämäärät osoittavat, milloin aurinko saapuu kuhunkin merkkiin. 21.3. oinas, 21.4. härkä, 22.5. kaksoset, 22.6. rapu, 23.7. leijona, 24.8. neitsyt, 25.9. vaaka, 24.10. skorpioni, 23.11. jousimies, 22.12. kauris, 21.1. vesimies ja 19.2. kalat. Aurinko saapuu siis oinaan merkkiin kevätpäivän tasauksena, ravun merkkiin kesäpäivän seisauksena juhannuksen aikoihin, vaan merkkiin syyspäivän tasauksena ja kauriin merkkiin talvipäivän seisauksena vähän ennen joulua alun perin. Rinkin nämä merkit vastasivat vain suunnilleen samannimisiä tähdistöjä, jotka toisin kuin merkit ovat eri kokoisia, vaikka auringon kulkurata kulkee tähdistöjen nykyisten määritelmien mukaan myös käärmeenkantajan tähdistön kautta. Sitä ei ole otettu huomioon merkkijaossa. Lisäksi maan akselin precession vuoksi kevätpäivän tasauspiste ei sijaitse aina samassa tähdistössä, vaan se peruuttaa suhteessa tähdistöihin noin asteen 72 vuodessa. Viimeksi kuluneiden 2000 vuoden aikana se on tällä tavoin siirtynyt jo noin 25 astetta ajanamsa, ja vaikka astrologiassa katsotaan yhä, että kevättasauspisteestä alkaa oinaan merkki, todellisuudessa se on nykyisin kalojen tähdistön alueella. Astrologien mukaan prekessiolla ei ole oleellista merkitystä, sillä trooppinen eläinrata merkkeineen ei viittaa tähdistöihin vaan juuri merkkeihin, joiden vuodenaikoihin sidottu symboliikka on astrologian yksi peruselementti. Intialaisessa niin sanotussa sideerisessä astrologiassa merkit määritellään tähdistöjen mukaan toisin kuin länsimaisessa vuodenaikoihin perustuvassa trooppisessa astrologiassa. Paitsi merkkeihin, jaetaan eläinrata myös paikkakunnan horisontin perusteella myös niin sanottuihin huoneisiin, joista ensimmäiset viiva
kuudennet huoneet sijaitsevat horisontin alapuolella ja 7.–12. huoneet sen yläpuolella. Tärkeänä pidetään erityisesti nousevaa merkkiä, ensimmäisen huoneen kärkeä, eli sitä kohtaa ekliptikasta, joka kullakin hetkellä on nousemassa paikkakunnalta katsottuna itäisellä taivaanrannalla. Sitä vastapäätä on laskeva merkki, 7. huoneen kärki. Näiden lisäksi niin sanottuja kulmahuoneita ovat keskitaivas 10. huoneen kärki ja vastapäätä taivaan syvyys 4. huoneen kärki, ja yhdessä nousevan ja laskevan merkin kanssa ne muodostavat huonejärjestelmän perustan. Jokaisen huoneen katsotaan vastaavan jotakin elämänaluetta. Astrologinen tähtikartta esittää aurinkokunnan planeettojen ja joidenkin laskennallisten pisteiden sijainnin eri merkeissä tarkasteltuna tiettynä aikana jostakin paikasta maapalloa tällaiseen. N-karttaan merkitään eläinradan merkit ja huoneet sekä aurinko, kuu, Merkurius, Venus, Mars, Jupiter, Saturnus, Uranus, Neptunus ja Pluto. Ne sijaitsevat kukin jossain merkissä ja samalla jossakin huoneessa. Tärkeinä tekijöinä pidetään sitä, missä merkissä ja huoneessa aurinko, kuu tai jokin planeetta kullakin hetkellä on, sekä myös niitä kulmia eli aspekteja, joita taivaankappaleet nämä muodostavat keskenään. Muun muassa tästä kokonaisuudesta astrologi tekee synteesin eli karttatulkinnan. Tällaisia tulkintoja tehdään henkilöille syntymähetken mukaisen tähtikartan perusteella sekä vastaavalla tavalla myös esimerkiksi valtiolle, yritykselle tai muulle instituutiolle, joka on perustettu tiettynä hetkenä tietyssä paikassa, koska taivaankappaleet kiertävät jo yhden vuorokauden kuluessa kaikkien huoneiden kautta. Astrologit edellyttävät, että päivämäärä, kellonaika ja paikka on tarkasti tunnettava, myös satunnaisten tapahtumien, kuten Kööklaan komeetan ilmestymisen, on uskottu ennustavan suuria onnettomuuksia. Astrologian historia juontaa juurensa muinaisiin sivilisaatioihin, joissa papit seurasivat tähtien liikettä. Myös ennustaminen kiinnosti silloin ihmisiä. Ennustettiin uhrieläimistä, mutta myös tähdistä. Muinaisessa Harappan kulttuurin Intiassa saatettiin harjoittaa astrologiaa. Paremmin tunnettu on Kaldean ja Babylonian astrologia. Kreikkaan astrologia saapui muutama sata vuotta ennen ajanlaskua. Astrologi ja tähtitieteilijä Ptolemaios kirjoitti teoksen Tetrabiblos, 4 kirjaa, joka oli astrologian perusteos vuosisatojen ajan. Varhaiset kristityt eivät yleensä hyväksyneet astrologiaa, vaan pitivät sitä paholaisen petoksena. Esimerkiksi Augustinus mainitsi todisteena sen valheellisuudesta, että Raamatun mukaan kaksoisveljeksillä Esaulla ja Jaakobilla oli ollut hyvin erilaiset luonteet ja elämänvaiheet, vaikka heidän syntymähoroskooppinsa olisi ollut sama. Kuitenkin Raamatun luomiskertomuksessa kerrotaan, että valot taivaan kannella ilmo mittavat määräaikoja, hetkiä ja vuosia. Renessanssiaikana astrologia tuli Euroopassa uudestaan muotiin. Tähtitieteilijä Johannes Kepler irrottautui ptolemaiolaisesta merkkitarkastelusta ja hahmotti avaruutta monitahokkaiden avulla sijoittelemalla monitahokkaita näennäisen mielivaltaisesti aurinkokunnan planeettojen radoille. Kepler keksi astrologiaan kvinttiilin ja sen kerran eli kun ympyrä jaetaan 5 osaan, kvinttiili on 360 suhde 572 astetta. Kepler halusi asettaa astrologian tukevasti matemaattisten lakien piiriin teoksessaan De Fundamentis Astrologiae Theoribus 1601. Nikolaus Kopernikuksen ja Galileo Galilein työ maakeskisyyden kumoamiseksi kuitenkin
kuitenkin tuhosi paitsi kirkon niin myös astrologian valtaa. Uusi aurinkokeskinen todellisuuskäsitys teki maakeskisyyteen perustuvan astrologian vanhanaikaiseksi. 1700-luvun loppuun mennessä astrologia oli poistunut yliopistoista. Yksittäisiä oppituoleja oli vielä 1800-luvulla saksalaisessa yliopistossa. Nykyisen kaltaisten horoskooppien historia on lyhyt verrattuna astrologian historiaan. Horoskooppitermi tuli tutuksi jo antiikin aikana, jolloin se tarkoitti askendenttia eli nousevaa merkkiä, sananmukaisesti tarkkailla tuntia, kreikasta horo, tunti, ja skopos tarkkailija. Horoskooppisana merkitsee kuitenkin nykypäivän ihmiselle viikkolehtihoroskooppeja, joiden historia alkaa 1900-luvulla. Elokuussa 1930 syntyi Englannin hoviin prinsessa Margaret, jolle Sunday Express-lehti keksi teettää astrologisen tulkinnan astrologi R.H. Naylorilla. Artikkeli julkaistiin lehdessä karttoineen, ja se sai suuren suosion. Ihmiset ottivat yhteyttä toimitukseen ja vaativat lisää vastaavaa. Tiede ja astrologia. Nykyiset astrologit väittävät mielellään, että heidän oppinsa perustuu monituhatvuotiseen kokemukseen, joka olisi vahvistanut ne oikeiksi. Arvostelijat kysyvät, miten väitetyt vastaavuudet tähtien asennon ja henkilön luonteen piirteiden välillä olisi voitu muinaisina aikoina havaita, jos säännöt olisivat riittävän yksinkertaisia ja yksiselitteisiä. Muinaiset ihmiset olisivat ehkä helpostikin voineet huomata ne, mutta nykyisten astrologien mukaan luotettavien päätelmien tekeminen edellyttää hyvin monien astrologisten tekijöiden huomioon ottamista, ja jotkin niistä voivat kumotakin toistensa vaikutuksen. Tästä seuraisi, että minkään yksittäisen tekijän vaikutus tuskin voisi olla havaittavissa muutoin kuin hyvin laajojen tilastollisten aineistojen ja monimutkaisten korrelaatiolaskelmien avulla, koska tällaisia ei muinaisina aikoina oltu keksitty. Nousee kysymys, miten astrologian esittämät korrelaatiot ollaan ylipäänsä voitu paikantaa, jos ne olisivat todellisia. Suurissa aineistossa ilmenevien korrelaatioiden laskemisen teki käytännössä mahdolliseksi vasta tietokoneiden kehittyminen 1900-luvun loppupuolella. Tiedeyhteisö on hylännyt astrologian pätemättömänä, sillä se ei omaa selitysvoimaa ilmiöiden ja tapahtumien tieteellisessä selittämisessä. Astrologian väittämien pätevyyttä on myös tutkittu tieteellisesti, mutta näissä tutkimuksissa ei ole saatu aikaan tuloksia, jotka tiedeyhteisön vallitsevan mielipiteen mukaan tukisivat astrologisen perinteen väittämiä vaikutuksia. Astrologia ei ole osoittanut toimivuuttaan kontrolloiduissa tutkimuksissa, eikä sillä näin ollen ei ole tieteellistä validiteettia, ja siksi sitä pidetään näennäistieteenä. Tunnetuin metodologialta tieteellisestä astrologisesta tutkimusohjelmasta on ranskalaisen tilastotieteilijän Michel Gauquelinin suorittama laaja tilastollinen tutkimustyö. Vaikka Gauquelinin tulosten suuri enemmistö oli astrologialle kielteisiä, hän paikansi aineistostaan niin sanotun Mars-ilmiön heikot, mutta tilastollisesti merkitsevät korrelaatiot, jotka näyttivät sopivan yhteen astrologian ennusteiden kanssa. Vallitseva näkemys katsoo korrelaatioiden olleen Gauquelinin aineistolle ominainen satunnainen korrelaatio, seurausta niin kutsutusta Lukels-Veo-efektistä. Tätä tulkintaa tukee huomattavasti se, että jatkotutkimuksissa tulosten toista
Minen on epäonnistunut, vaikka Gaukeliinin tutkimuksiin viitataan usein ikään kuin ne olisivat todiste astrologian puolesta. Tosiasiassa vastaavia heikkoja korrelaatioita saadaan aikaan laajoista erilaisia korrelaatioita aineistosta paikantamaan pyrkivissä tilastollisissa tutkimuksissa, eikä tällaisessa tutkimuksessa paikannettu korrelaatio osoita yhteyttä ennen kuin se on pystytty toistamaan toisissa riippumattomissa otoksissa. Ehkä kuuluisimman astrologiaa koettelevan yksittäisen kokeen suoritti Sean Carlson, ja siihen kuului sekä ryhmätutkijoita että astrologeja. Kokeen tulos oli, että nataaliastrologia ei suoriutunut yhtään paremmin kuin sattuma. Astrologit itse välttävät usein verifioitavien ennustusten tekemistä, ja sen sijaan tyytyvät epämääräisiin toteamuksiin, jotka antavat heille mahdollisuuden välttää falsifioiduksi tulemisen. Tutkija ja entinen astrologi Jeffrey Dean ja psykologi Ivan Kelly suorittivat laaja-alaisen tieteellisen kokeen, johon kuului yli 100 kognitiivista, behavioraalista, fysiologista ja muun tyyppistä muuttujaa, mutta koe ei antanut astrologiaa tukevia tuloksia. Eräs toinen koe, jossa oli mukana 45 keskimäärin 10 vuoden kokemuksen omaavaa astrologia sekä 160 testihenkilöä, jotka sijoittuivat Eysenkin persoonallisuustestin tiettyihin ääripäihin, ei antanut astrologiaa puoltavia tuloksia. Suomalaista tutkimustoimintaa muutamat suomalaiset ovat tutkineet astrologiaa tilastotieteellisesti. Eniten tutkimuksia on tehnyt systeemianalyysin dosentti Kyösti Tarvainen. Hän on tarkastellut arvostetuimpien astrologien lausuntojen pätevyyttä. Astrologit F. Sakojen ja LSÄKÖ ovat kirjoittaneet käsikirjat 3 eniten harrastetutulle aihepiirille. Niissä käsitellään 1. ihmisen luonnetta syntymäkartan perusteella, 2. ihmissuhteita kumppaneiden syntymäkarttojen yhteyksien perusteella ja 3. transiitteja, joissa tarkastellaan, miten eri ajankohtien planeetta-asemien suhde henkilön syntymäkarttaan vaikuttaa ajankohtaisesti häneen. Kaikissa näin. Tässä 3 aihepiireissä tehdyt Sakojanin ja Akkerin tulkintojen tarkastelut ovat antaneet tilastollisesti merkitsevää tukea astrologialle. Tulokset on julkaistu astrologisen seuran kautta. Katso myös ennustaminen Forer-efekti sporologia.